Moi taas! Jos et ole vielä tähän mennessä syönyt pulled porkia, eli riivittyä possua, niin nyt olisi korkea aika kokeilla, koska kaikki syö sitä. Tämä on melkoisen aikaa vievä ruoka, mutta suurin osa siitä ajasta on odottelua, eli ei ole vaikea juttu. Tämä voi tehdä melkein mistä vaan pitkää kypsytystä vaativasta possunlihasta, mutta rasvaa siinä kannattaa olla kuitenkin mukana. Mulla on tässä possun kasleria pari kiloa, siitä saadaan mukavasti rasvaa. Sitten mulla on possun luulista lapaa, semmonen 1,5 kiloa. Siitä saadaan vähän enemmän rakennetta siihen, ton lavan lihassyyt on vähän pidempiä ja paksumpia, niin se ei mene ihan mössyksi. Mä oon näihin vähän hieronnut suolaa pintaan, laittanut tämmöiseen uuniastiaan, mihin ne just mahtuu. Sitten mulla on tässä kastike, jossa mulla on riisiviinietikkaa, farinisokeria, siirappia ja soijaa. Sitten siinä on vähän raastettu tuoretta inkivääriä joukkoon ja savustettua paprikaa ja chiliä. Ja sitten ennen kypsennystä laitetaan puolet tästä kastikkeesta noiden lihojen päälle. Siihen vaan ronskisti. Suunnilleen puolet, ei ole kauhean tarkka. Sitten peitetään se. Pistetään ensin siihen tämmönen näppärän kokoinen pieni leivinpaperinpala. Ja vielä polio. Polio päälle. Suht tiukasti kiinni. Sen jälkeen tää saa olla joko 150-asteisessa uunissa, semmoinen 4 tuntia ainakin, tai sitten se voi jättää yön yli uuniin. Lämpötila silloin ehkä vähän alle 100 astetta, se on 95 astetta. Ja sen jälkeen jatketaan. No niin, nyt mulla on ollut 150-asteisessa uunissa 4 tuntia nämä lihat hautumassa. Ne on saanut hyvän aikaa vielä jäähtyä, sen jälkeen on mukavampi käsitellä. Sitten vaan ruvetaan repimään tätä lihaa ja niin kuin huomataan, se on ihan tollaista, että ei meinaa kasassa pysyä. Revitään tällaista pientä säijettä kattilaan. Näitä isoimpia sulamattomia rasvoja, mitä täällä on, niin voi ottaa pois. Täällä on myös tämmöisiä kalvoja välissä, niin kannattaa ottaa pois. Mulla oli tässä luulista lapaa, eli ne luut irtoaa tästä ihan vaan vetämällä. Niin kuin näkyy, tää lapa on vähän tämmöstä isompi syistä kuin tuo kasler. Ja koska tää on sen verran aikaa vievä liharuoka, niin tätä kannattaa tehdä reilusti kerralla. Sitä voi valmiina sitten myös pakastaa ja sulatella sitten tarpeen tullen. Noin, nyt alkaa olla lihat revitty. Tehdään vielä niin, että kaadetaan vähän haudutuslientä sinne lihojen päälle. Noin. Sitten meillä jäi puolet tästä maustekastikkeesta. Se lisätään myös tänne joukkoon. Sitten pistetään vielä vähän sinappia. Ja vähän ketsuppia. Sitten tää pistetään vielä hellalle. Saa vähän aikaa sen porista niin, että se vielä haihtuu sitä nestettä, ylimääräistä nestettä siitä pois. Ja sitten se on valmis. Tää maistuu vaikka hampurilaispihvin tilalla tai hodarissa nakin tilalla. Tästä voi tehdä voileipiä, mitä tahansa. On taatusti hyvää ja tosi mureaa.